No niin, hyvää iltaa taas. Geocacher jatkuu ja Suomi karttaa. Nyt ollaan pelattu tuossa monta mappia putkeen niitä vaikeita karttaa. Nyt pelataan ihan perus Suomi, suosituin kartta tällä sarjalla, mutta otetaan vaikka tuosta. Joo, en ole pelannut, kun on käyttänyt niinku 2 tuntia. Miettikää, kun etitte 2 tuntia kohteita ja sitten, että saisi maksimipisteitä. Se on 5 sijaintia, mutta tämä on vaikea. En mä tiedä kautta, kun mun tää pelata. Mä niin, tämä kartta vaikuttaa tosi... Näiden aikojen perusteella tosi vaikeelle. Että joutuu niinku tosi paljon menemään eteenpäin. Ei semmosia niinku kaupunkikohteita sun muita, vaan tuosta. Tämä on pelattu kerran. Vartti käytetty ja 24 000, niin otetaan tämä. Nui vähän sijaintia, niin... No mennään tälle. Tää nyt tähän sääntö, että... 3 minuuttia per kohta, niin joku on semmoinen painettuna takaraivossa. Oho. Puolikuun tappelu, ei tappelu, kun tuo yöklubi. Vähän luin väärin taas. Ei ollut Fight Clubi, vaan Nike Clubi. Tämä on tuo... Ei. Onko tämä se Tornio se juttu? Mä en nyt yhtään niinku, en ole täällä käynyt enkä tiedä, mutta... No eikä tämä torni joo. Vaan saman tapaan joku rakennus sillä oli minusta. Mä päädyin kahtoo tuo. Se lukee tuo niinku nimi tuossa. Että mikä tämä paikka on. No eipä kyllä luekaan. Ainakaan ihan minun kiitä mitä mä ymmärtäisin. Nyt on niinku lähettävä sitten eteenpäin. Joku nyt tienumero tai kyltti pitäisi äkkiä löytää, kun se ei ole aikaa, niin kuin tiedätte. Se on ihan vinossa, kun ei tänne päin, ei tänne päin, ei tänne päin, takaisin. Nyt on vähän huonoa liikkumista. Täällä on joku jalkapallo tuommoinen kenttä. Nyt se on sitten ihan niinku rakennusvaiheessa. Anttila on kaupungissa, Muoti on kaupungissa. On tosi vanha tämä homma tässä, mutta nyt pitäisi oikeasti tuolta saada joku kyltti. Minuutti 30 aikaa jäljellä enää. Sitten se katosi. Kemi 4. Korvatunturi varmaan tuo myös. Oho, nyt on vähän niinku... On vähän lakinen kohta kyllä. Ei saisi tämmöisiä kohtia hirveästi tulla niinku... Mä näin vähän aikaa hahtiputtiin sillan läpi. Se luki niinku Kemi. Muonio Ivalo. Meillä on minuutti aikaa. Mä vaikuttaa isolle kaupungille, suhteellisen isolle. Kajaani lukkee myös. Mä sit tuo Oulu. Rinteen kulma. En oo kuullutkaan tuommoista. 200 metriä sairaalalle. Meillä on loppunut aika keski. Tai nyt veikkasi Oulua. Tätä ei kyllä Oulun kylttejä mitään näy ees. Tai tämmöisiä niinku tiennumeroita. Tämä on vähän paha tila, kun meillä loppuu aika, mutta... Mä otan tämän Tornion, mikä mulle tuli ekana mieleen. Nyt niinku oikeesti oleta, että ollaan Oulussa, mutta... Veikattaa nyt tuonne. Aika loppu, niin otetaan tuo. Rovaniemi, okei. No joo. Nyt kun se niin miettii tässä järjellä, niin se luki se korvatunturi, niin sehän on tuolla Rovaniemi tässä vieressä. Niin miksi mä en sitä niin ottanut huomioon? En tiedä miksi, varmaan oli paniikki oikeasti päällä. Koska korvatunturihan ei niinku... Sitä kylttää, ei varmaan Rovaniemi... Muualla Rovaniemellä lähellä sitä kylttiä. Tämä voi se niin muissakin kyllä lukkeissa, mä en sitä sano, mutta olisi se takaa hyvää niin vihje kyllä. Tuo aika räävään tekkoista, että se on, niin kuin, oli vielä pukinen kohta, niin tuli paniikki. Tampere 91, eli 100 kilometriä Tampereelle. Mä en tiedä, missä tuo humppila on. Se olisi nyt tärkeä löytää täältä. Rupeeko nyt ehtimään tästä sitä vai
lähdetäänkö kiertämältä muita kohteita. Prisma ainakin on tässä. Ja Turku. Ja me ollaan Tampere-Turku 9 tiellä. Joo. Tätä tämä on mennytkin. Eikä onko se 9 tie ees? Mikä se virallisesti ees on? Tämä tie, mikä se nyt menee. Humppila on tuossa, joo. Niin, Humppila oli 20 kilometriä. Mä jopa tämmösen niinku... Niin tästä onko ohi mennytkin varmaan kerran tai pari, niin... Mä muistan sittarin muistan tai tämmösen. Nyt on vähän niinku tosi kaukaa haen tässä kyllä, mutta... Ei niinku... Ihme vaikka, että oikeesti muistanko, että ei onko sitä vuosi pari, kun mä tästä mennyt. Yleensä aina kun mä menen uutta niinku reittiä, niinku... Mä tosi tarkkaan katoa aina yleensä maisemia. Humppila on parikymmentä kilsaa, niin sitten voi olla Urjala, mutta minusta mä nyt en tiedä kyllä. Ei tämä Urjala ole, okay. Ei saa varmaan Prismaa tai olla. Ollaanko me sittenkin, no Loimaa, tässä nyt lähtee kyltti, että Loimaa ei ole tämä. Joo, joo. No Toijalakin voisi olla kyllä. Tai vakaa mikään tämä on, otan nyt selvää. Men tänne laittaa, mutta se nyt oikeasti taaskaan aikaa niinku. Ei oo aikaa, meidän pitää nyt laittaa onkin tänne se, parikymmentä kilsaa. Olemme ehkä vähän kaukana. Meidän pitää tuohon Urjalan laittaa, että se on oikeasti mulla muuta chanssi. Joo, ei se ollut just tällä, no Loimaa se oli sitten kuitenkin, okei. Okay. Lukkeet sinisellä kyllä Loimaa, mutta sitten, no joo. Eipä sanottu niinku muuta tämmöstä vähän niinku isompaa paikkaa ollutkaan matkalla kuin Loimaa. Tai niinku missä just voisi olla niinku prismat sun muut tässä matkalla. Loimaa, se oli tästä ohi painettu joskus, joo. Tää ei voi mitään. Se kyltti nyt hämää sen, että mä Loimalta kahtunut. Mä luulin, että se ei ole se kyltin takia. Seuraava kohta, kolmas kohta ja... Niska, hartia ja hommia siinä. Rauma. Nyt oliks mä näin tuon? Niin hotelli City Hovi Raumaan tämä. Mulla on suoraan sen tässä oven eessä pizzakiska. Hienoa. Nyt vasta kolmas joku kohta osuu kohilleen. Tässä meidän sängyn kuva löytää tästä muualta. Vanha Rauma. Kalliohovi. Tämä on Cityhovi. Tämä se voi olla tämäkin oikeasti nykyään. Ei sitä tiedä. Tässä nyt on niinku pupia ja kaikki ravintola. Tämä voisi olla tämä. Tai tämä tie kyllä, että ei täsmää. Se ei ole tämmöistä. Ei ole tuo. Tänään kyllä niinku hotelleita muita kattunut olevan hirveästi. Me ollaan kuitenkin siellä keskustelualueella ollaan selvästi. Ei se tuokaa tuo kuntoutuskeskus. Place to sleep. Ei se tuokaa oo. Linnan piha. Joo, se voi olla tämä. Takana iso talo, niin molemmilla puolilla. Risteykset, pieni katu. Se voi olla tämä. Mä en niin kuin tiedä, miten vanha tämä kuva tässä on. Mä en mistä vesileimaa ole. 2021 aika uusi. No nyt epäilen taas vielä enemmän tätä. Jos olisi ollut joku 10 vuotta vanha tämä kartta, että sain nyt kuvaa, niin se olisi voinut ollakin. Se on tuo, mutta... En nyt ole pakko laittaa tuo, kun meillä on kuin minuutti aikaa. Onpa se nyt aikaa kyllä tutkia, kun tulee hotelta vaikka kuinka paljon vastaan taas. Tai se nyt niin kuin tuohon ei täsmää. Missä meillä tässä on tämä juttu, niin tämä, niin kuin, tämä jotenkin täsmäisi ees. Se on vihreä alue, tuossa on vihreä alue ehkä, niin laitetaan tuohon. Ei se ollut. Tällaista oli kuitenkin, kyllä sitä oli tällä City Hotelli myös, tai City Hovi.
tässäkin samantapainen niinku... Ei voi sitä pitcheria luettella ollenkaan. Joo. En tuota nyt City hovia nähnyt. Varmaan te näette ehkä kartassa, kun mä meni ohi. Mutta hyvät biisit ei haittaa yhtä 300 metriä, että ei ole matka eikä mikään. Joka vika kohta on sitten näköjään aika vaikea. Tämä nämä pukinenkin kohta saatiin tähän joo. Eli tämä on paita, mitä voit saada katsoa tapahtua. Ollaan keskellä, ei mitään, ja sitten tämä kartta pukittaa tälle, että tämä ei liiku näin hitaasti. Ja kuitenkin tuo aikaraja niin on aika paha, meillä on 30 sekuntia mennyt jo. Jaahas. Eipä nyt enää mitään hyviä pistää voi saahakkaa kyllä, mutta... Silti se on kiva saada, että tämä niin toimisi, tämä toimii ehkä jotenkin. Tuolla on niin kuin... Kato Lahti! Mikkeli 5-5. Hölttä. Hölttä. Elikkä nyt tästä katsotaan tämä otetaan tämän kohteeksi. Tämä nyt tässä Lahti-Mikkeli-väli ekana tähän Mikkeli-Lahti. Vähän Mikkelin päin. Sitten joku... Tuossa on puolivälillä. Mä olen Mäntorinussa jossain lähellä. Nyt pitäisi löytää Hölttä. Jos niin kuin se hyvien pisteiden arvoinen löytö. Mutta enpä nyt semmoista näe täällä. Miekan koskikin olisi kyllä hyvä löytää. Olisi pari kirjassa lähempänä kuin tuo toinen. Jaa. No, Taneliikki on siellä keskellä mehtä. Tää lavia löytyy. Jaa. Oli onneksi tämmönen aika helppo kohta kuitenkin. Löytyy tuo opastekyltti. Nyt en vaan niinku saattaa niinku... Tuo on minun silmällä noin puoliväli tuossa. Jos jossain Mäntuhdon mukaan, niin se on pakko olla täällä. Että ei niinku mitään oikeesti se on niinku näkyvissä. Tää pieniä paikkoja tässä yhtään näy. Ja mä tässä tiellä olla, tässä vitostiellä ei olla, mutta... Joo. Ei kattanut yhtään mennytkin tuonne. Aika loppu, niin sama laittaa veikkaus. Ei se nyt paljon heittänyt. Suomatta ylöspäin, niin Mäntuharjusta on vähän ehkä mun veikkaus nyt. Vähän niin kuin laskin tai mittasin väärin, mutta koirakivi. Tällä ei mitään hölttää näy missään kyllä. Eli hyvä, että nyt veikkasin vaan tuo. Sitten viimeinen kohta ja saatiin kaupunkikohta. Hyvä, täällä on silta, kaksi siltaa, kolme siltaa. Eikö? Kaksi siltaa. Skandinavia Hot Rock Show. Mitä hittoa? Kuumakivis Tampere. Hämeenkaari. Otapa nyt selvää, niin minusta Tampere tuossa on niinku... Tämä ei ole siis Tampere minusta. Vaan samaan suuntaan on Tampere kuin tuo kauppatori. Hotelli Cumulus. Et se niinku mikään muu tuli meille kuin Turku, tai se Hämeenlinna just. Tämä on kyllä... Jotenkin Hämeenlinnaa soittelisi. Williams Pup. Joo. Onko niinku Turku tämän näköinen? Minusta ei. Minusta ei ole tämän näköinen. Tämä on sitten täsmässä Hämeenlinnaan. Täällä on kuitenkin vesistöä ympärillä. Hämeenlinnan ympärillä on vettä siinä. Kellokeskuslaini, joo. Tämä on se kauppatori. Ihan niin kuin ison kokoinen tori kyllä on, joo. Hyvinkää. Mitä?
Ei tämä kyllä Hyvinkää kyllä ole. Se, mä veikkaan, että Hyvinkään täällä on ukko tullut vähän Hämeenlinnaan myymään torille. Tämä on tavallista, että näiden kaupungitorille tullaan lähiseudulta. Se on ihan niin tavallista, ei mitään ihmeellistä. Tänne menee tuohon Hyvinkään ansaan kyllä nytte. Jos olisi ollut minuutti aikaa, se olisi hirmukirjasta, mä olisin varmaan voinutkin mennä ansaan, mutta nyt en sitten kyllä. Eli menee tuohon ansaan. Koska miksi Hyvinkäällä lukisi kauppatorin versa Tampere-kyltti? Mikä myy ei niinku viittaisi, että se on Hämeenlinna. Se on Hyvinkään, se olisi siis lukisi olemaan Helsinki tai joku muu lukisi Vantaa sinne. 25 sekuntia aikaa. Meillä kyllä mitään niinku missään mitään luekka, että Hämeenlinna tai Turku tai mikään. Tai joo, ei tämä on niinku ei oo tuo muu kuin tuo Hämeenlinna. Joo. No Turun tie. Oli se siinä. Mulla ei jopa laittaa itsemme sillalle, kun ulohi aloituspaikan, mutta tuossa olisi heti nähty, että se on kaksi siltaa, mutta kun rupesin sillä myöhään zoomaamaan tähän, niin en kerennyt tota nähdä. Ja mä en tainnut mennä aloituspaikka, että olisin se sillan muistanut, mutta hyvä kohta. Kartta oli kuitenkin ihan sitten ok, 20 500 pistettä. Ei saatu parannut tuota meidän tulosta, mutta ei se nyt haittaa. Ja kiitän kaikkia, hyvää illan jatkoa ja se on hei hei. Että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipä ei odota uutta.